mutta starttaamassa ovat myös keihääheittäjät miesten finaalikäynti. Miesten keppi joo, ja sehän tosiaan nähdään, että Toni Kuusela ei mukana tässä lähtölistalla ole, ei heittänyt karsinassa lainkaan. Ja miesten keihäs on totuttuun tapaan viimeisiä lajeja, jotka Kalevan kilpailussa käynnistyvät. Topias Laine käynyt heittämässä ensimmäisen heittonsa 77-19 ja nyt sitten Teemu Narvi. Mikä on miehen ensimmäinen veto tähän avauskierrokselle, ei ole kummoinen, alle 7.5, mutta miesten keihän taso, se on ollut ihan kohtalaisen hyvä Suomessa. Useita yli 80-vuotiaita ja näinköhän sitten kaikki mitalitkin jaettaisiin tänään yli 80 metrin heiton. Joo, kuusi miestä on tänä vuonna yli 80 heittänyt ja se on ilahduttavaa se, ja Topias Laine, joka tuossa kävi jo heittämässä, niin hänkin siinä ihan vaaksan päässä melkein 80 aikaiseksi saanut, eli lähtöasetelmat kilpailuun hyvät. Narvi yksi näistä yli 80-sistä, 82 Ruotsissa toukokuussa, mutta sen jälkeen tulokset eivät ole olleet vastaan. Ja pronssimies EM-kisoista Olivelle Helander heittovuoroon. Vaasa tuttu paikka Oulun pyrintöä edustaakin. Helander ensimmäiseen heittoonsa loppukilpailusta oikein ja silmaa ja se käy korkealla, mutta tulee aika nopeasti alas. Ihan tikkana 76 metri. Joo, ei lähtenyt nyt ensimmäinen kohille ja oikeaan asentoon lainkaan. Ensimmäinen yritys ja on tuolla yläilmoissa kyllä mielenkiintoa puhuriakin, että miten se tarttuu tuohon keppiin, että saattaa yhtäkkiä tuulikin viedä ja ohjata keihästä. Menee toiseksi. Arvokiseen konkari Lassi Etelätalo ensimmäisen kierroksen heitto. Laineella johto 77-19 ja nyt keihässä viiltää ilmaa, mutta putoaa jo alas 75 metrin kohdalla. 5. heittäjä ja ei ole vielä kummempia tapahtunut keihäspaikalla. Joo, hyvin maltillisesti on lähtenyt kisa toistaiseksi käyntiin tuolla. Keppipaikalla katso vähän noita olosuhteita, koitan tarkkailla, mutta ei täältä pyörii liput joka suuntaan. Vaikea mennä sanomaan, mistä lopulta tulee. Vauhdinotto radalle Emil Porvari. Läpilyönti tällä kaudella 80-87 ja katsokaapas tuota kättä, kun keppi siitä irtoaa. Siinä on ruoska takana ja Porvari keihäs ilmoilee ja tämä on jo tähän kilpailuun sellainen heitto, että se näyttäisi vievän jopa 3 viimeiselle kierrokselle. Todella räväkkää on toi tekeminen tuossa viivalla ja kyllähän tämä 3 viimeiselle kierrokselle varmaankin vie. 77-19. Ja nuori mies, joka on voisi voinut mennä vaikka tuonne kolmiloikkakisaan mukaan. Sitäkin hän on hypännyt 14.72 ja 10 ottelukin kulkee pitkästi yli 7000 pisteen. Eli todellinen monipuolisuusmies. Miesten keihässä Topias Laine avaa toisen heittokierroksen. 77-19 hänellä ensimmäisellä kierroksella. Laine, mikäli olympiakisojen mieli, pitäisi heittää olympiarajaa 85,5 metrin päälle. Hänellä ei ole SM-mitalia. Ja tästä lähtee Laineen toinen kiskaisu ja kakkoskierroksen avaus. Ja noin, saadaan yli 80 kakkoskierroksen avaukseen. Näin Laine teräyttää 81 metriin tällä kakkoskierroksella. Ja upeasti tulee tuo tuttu kova pikajuoksijamainen vauhti ja siihen pönkkäkohdalle ja keihäs hyvään asentoon ja räväyttää sinne selvästi kauden parhaan tuloksensa tähän paikkaan. Ei se nyt mikään olympiaraja vielä ole, mutta on oikealla numerolla alkava kova lukema. 81-35 ylivoimainen johto vielä. Etelätalo Rooman 6. 82-80. Jäi Turussa alle 80 metrin niin kuin ensimmäisellä kierroksellaan käynyt. Mutta nyt sitten hönkii ja karjuu ja hörähtää tämän heiton yli 80 metrin lähelle Topias Laineen johtotulosta. 81-15 kakkoseksi. No niin, nyt alkaa kisa heräilee käyntiin ja Lassi saa tuen pitämään oikeinkin hyvin ja keihää oikeaan asentoon niin ja oikeille lukemille. Kilpailussa kakkoseksi. Laineella johto. 20 sentin päässä Lassi Etelätalo. Kolmantena Emil Porvari 77-19, mutta
Toni Keräsellä ei ole Kalevan kisojen voittoa. Otti arvokkaan voiton ja harvinaisen voiton Helanderista Avonurmen kisoissa ennätyksellään. Ja nyt komentaa Keihästä, joka on korkealla ja se on pitkällä. Siinä on johtoheitto Toni Keräselle. 83 ja ehkä jopa parempi. Näin lähtee keihäskilpailu eloon. Kyllä, on räväkkä Livingan niittomiehen veto. Ja sinne korkealle taivaalle. Hieno heitto Tonilta. Ja nyt nämä ei ole onnenkantamoisia nämä pitkät siivut. Niitä tulee kisasta toiseen. Ja kyllähän tämä on tilanne se, että hänet nähdään Pariisin olympiakisoissa. 83-76 ja jo. Mitä se esittelee Oliver Helander 76-28 alla. Ja nyt lähtee Keihäs komeasti ja tulee sinne reilun 80 metriin. Se asento oli sellainen, että näytti, että olisi liitänyt vielä pidemmälle, mutta sitten kärki nappasi alas ja tuli tuohon noin 81. Joo, siinä oli hyvät ainekset nyt, ihan tuki piti hyvin ja sinne ilmojen teille, mutta sieltä se vaan nopeasti tulee alas ja en tiedä oliko sitten tuulenpyörteet vai ihan miehen itse aiheuttama keihään kaaren muoto. 81.05 menee kolmanneksi, joten tänään mitaliin vaaditaan vähintään 81 metrin. Miesten keihässä 4. kierrosta Emil Porvari on 5. Jarmo Marttila ja Aleksi Ylimannila putosivat pois. Tuomas Närhi ei lähtenyt lainkaan heittämään. Ja sitten monilahjakkuus Emil Porvari. 4. kierroksen heitto lähelle 80 jo nyt ja nyt tulee yli 80 metrin heitto, mutta mihinköhän se riittää tässä keihäskamppailussa, jossa johto on siis Keräsellä 83-76. Laine kakkosena 81-35. Etelätalo kolmantena. Vaan ei enää. Porvari heittää ennätyksensä. 81-52 ja nousee peräti kakkoseksi. On kyllä riuska tuo veto ja kun nopeudellaan tulee tuohon viivalle, niin hieno heitto tältä nuorelta mieheltä. Thomas Röhler, hänestä vähän tulee mieleen. Thomas Röhlerkin saksalainen olympiavoittaja kolmiloikan kautta tuli ja tässä on vähän samoja ominaisuuksia hänellä. Helander nimen perässä numero 5 SM-kisoissa. Mennään 4. heittokierrosta. 81.05. Näin 4. kierrokselle. Helander kuitenkin tällä hetkellä Suomen ykkösheittäjä. Onko vielä tämänkin kilpailun jälkeen kiskaisee ja taas tulee tikka alas, mutta se menee 81 suurin piirtein ja senttipeliksi. Ja taas sama homma. Se näytti, että toi menee paljon pidemmälle, mutta viimeiset 10 metriä se keihäs oikein imaisee itsensä tonne nurmen pintaan 81. Joo, ei saa kyllä oikein se asentoon tuolta keihästä lähtemään ja niin se lähtee sieltä kärkiellään tikkana alas. Tehoja siellä on, mutta ei kanna. 4 sentin parannus. 5 edelleen. Topias Laine avaa 5. kierroksen. Keihäs vajaa 75. Laine edelleen kolmantena 81-35. Astuu tämän yli. Lander 5. kierrosta mennään. Keränen, Porvari, Laine, 3 kärki tällä hetkellä kilpailussa. Ja Elanderin seuraava ja jälleen samankaltainen on kaari ja taas semmonen 81 samaan. Sillä on magneetti tuossa kohti kenttää, minne Helander heittelee. Ja tämä 3. ja 4. kierros oli pikkusen päälle 81 ja tämä on hieman pidempi. Hän heittää 81-53 ja nousee tiukassa senttipelissä kakkoseksi. Keränen johtaa edelleen. Menee sentillä, kyllä, sentillä ohi Porvarista. Joo, siinä on tasainen nippu 81 metrin miehiä. Siellä on Toni Keränen on aika selvälläkin karkumatkalla ja sitten tiukka taistelu, erittäin mielenkiintoinen viimeinen kierros luvassa. Yksi täysi kierros jäljellä. Miesten keihäsfinaalia. Tasainen kilpailu on Toni Keränen kiinni ensimmäisessä Suomen mestaruudessaan. Emil Porvari, joka kuvissa käyskenteli ennätyksellään kolmantena 81-52. Tässä tilanne ennen viimeistä kierrosta.
Etelätalo ilman mitalisia tällä hetkellä. Ylimannila ja Marttila, he eivät enää saa heittää, muut kyllä. 5 miestä yli 81 metrin. Juutinen avaa tämän viimeisen kierroksen. Ennätys on tämän vuoden satoja, mutta ei ole kisannut sitten toukokuun. Nyt on Juutinen heittää ja heittää kyllä sen näköisen heiton, että tämä on noin 77 metrinen. Tosiaan Juutinen viime vuoden 3. ensimmäinen Kalevan kisojen mitali ja nyt sitten 78.06. Se on hänen parhaansa ja sijoitus piirretään on tuossa oikealla puolen tuota grafiikan leveää kohtaa, eli 6. 196-senttinen Juutinen ei tänä vuonna ole ihan samaan lyöntiin päässyt, kun viime vuonna tuli peräti 83 ja saa tällä viimeisellä kyllä ihan kohtuullisen tuloksen aikaiseksi, mutta ei tässä kovatasoisessa kilpailussa kuitenkaan yllä mitalikamppailu. 75-46 hänellä toistaiseksi paras. Heittänyt siis päälle 82 metrin tällä kaudella. Narvin viimeinen kiskaisu lähtee tästä näin. Ja Elekieli on paljon puuva heiton jälkeen. Ei onnistu, joten sijoitus on tänäänkin 8. Joo, lähtee taivaan tuuliin tää hänen viimeinen vetonsa. Narvi tänä vuonna sai yhden kovan vedon. 82 metrinen hänellä on plakkarissa, mutta ihan tuolle tasolle ei kuitenkaan ole heittämistään kesän aikana saanut. Helander meni sentillä ohi. Vieläkö Porvarilta löytyy uran paras heitto viimeiselle kierrokselle? Katselee tarkasti keihään perään ja tämä on semmoinen 77 metrinen, joten Porvarin kilpailu päättyy tähän. Se on hyvä kilpailu, se on hänen elämänsä kilpailu tähän mennessä. Kilpailuja voi olla paljon tulossa, mutta nyt 81-52 pitää hänet 3. Hieno riuska veto tähän viimeiseenkin ja tekee kyllä todellakin erittäin hyvän kilpailun. Ja Hartolan voimamies kiinni. Mitali sijalla Keijo Kylänpään valmennettava. Jää nyt jännittämään, mitä muut miehet tekevät. Ja vielä takana muun muassa Laine ja Etelätalo heittämättä. Edellä on Helander 81-53. Kärkitulos Keräsellä 83-76. Suomen mestari. Niitä löytyy mestaruuksia häneltä. Tuleeko vielä yksi lisää? Helanderin viimeinen tähän Keihäs-kilpailuun ja viivan päälle menee mies. Eikä Keihäs kanna riittävän pitkälle. Ei tule tällä kertaa Helanderille Suomen mestaruutta. Hän on 2. Ja onhan tässä vielä mahdollisuus, että hän putoaa mitaleiden ulkopuolellekin. Sekin mahdollisuus on. Lataus oli kova, yritys oli kova. Heittää 3 kertaa yli 81 metriä, mutta se ei riitä Suomen mestaruuteen, koska täällä on tämmöinen yksi Limingan niittomies, joka on vetänyt huomattavasti pidemmälle. Ja vielä muitakin heittäjiä jäljellä. Ei ole Oliverin sitä isoa heittoa vielä tullut. Nämä 2 miestä kuitenkin molemmat lähdössä olympiakisoihin. Kyllä se näin nyt vaan on. 3. kierrokset ja 6. kierrokset, ne ovat ruukanneet olla Lassi Etelätalon aikaa. Etelätalo 5. viimeinen heitto ilmoille. Nyt siinä on kyllä yritystä jytyä korkeutta ja pituutta myös. Etelätalo pölläyttää puolet Kaarlenkentän nurmipintasta siinä ilmoille, kun Keihäs laskeutuu. Vajaa 85 ja mitäs tämä tietää? Keräsellä johto 83-76. Tämä voi tietää erinomaisia asioita Etelätalolta. 84-67. Lassi Etelätalo jälleen kerran viimeisellä hetkellä siirtyy kilpailun johtoon. On kyllä hurja ukko, on kyllä hirvittävän hurja mies hyödyntämään tuon viimeisen kierroksen mahdollisuuden. Kun se mahdollisuus hänelle annetaan, hän siihen kerta toisensa jälkeen tarttuu.
otti viimeisellä sieltä omansa. Ja tää on muuten toinen kilpailu peräkkäin, kun Toni Keränen on parempi kuin Oliver Helander. Eli ei nämä asetelmat meidän keihäskolmikolla mitenkään etukäteen kirkossa kuulutettuja ole. Ja siellä adjutantit Emil Porvari, Topias Laine Hanakissa kyttäysasemissa. Siinä nuori kaksikko, joista varmasti perästä kuuluu vielä ja he haluavat noihin arvokisakinkereihin myös mukaan.